No niin, eka reeni takana tää Lufassa. Täällä on tosi hyvät puitteet, mennään katsomaan niitä. Tää meidän koppi on aika tilava, paljon tilaa kaikilla. Siellä on meidän mailat vähän eväspöytää ja erkkariin ja tälleen näin. Ja mennään sitten kattoo vaikka tää huolokoppi, että jos haluaa huonoa läppää tai tarvii vähän ruuvea, niin täällä kannattaa tulla näin. Täällä latissa makea juo kahvia. Ei siinä se enempää. Sama sali kuin ei. Täälläpä on tosiaan tää meidän siviilikoppi, jolla vaihtaa kamat siellä ja otetaan jumppavaatteet päälle ennen kuin mennään jäälle ja tälleen näin. Täältä pelipainot, treenipainot täällä. Täällä näin tosi paljon tilaa ja tälleen näin. Hienosti hoidettu tää. Sitten täällä näin. Valmennuksen koppi. Ei siellä. Täällä on oikein mitään ihmeellistä on just kaappia ja sit täällä on tämmönen jännä sisäkäynti. Täällä sit suunnitellaan mitä tehdään peleissä. Näin. Sitten täällä on nää saniteettitilat, elikkä jos tarvii käydä asialla tai sitten suihkut. Saadaan pesty hiki pois. Ja sitten tosiaan täällä on vielä tämmönen varastohuone, missä on kassit säilytyksessä. Sitten löytyy vielä toinenkin suihkutila ja vessatila. Tässä tää meidän koppi oli tää Lufassa. Näillä mennään. No tässä on nyt 2 päivää matkustettu ja pyöritty ja nyt päästään jälleen. Kivahan se on päästä. Perjantai on peli ja tänään mennään eka kertaa täällä jälleen ja huomenna aamulla käydään taas jälleen. Ei mitään, käydään pikkujuttuja läpi ja mietaan YV-taavelit ja perjantai haetaan eka voittaa.